Tuu Mikael, laulaa. Tuu. Mari, laita viimeiset tipalot päälle. Sulla on vähän paremmin. No mennään vaan. Oi. Ennen monttu. Mä tiedän missä ne paperit. Ei vaan kommentti, ne pappasille. Tää. Onko se vähän jääri vasta? Nam nam. Är bra nu. Det är bra. Det är bra, jag ska börja sitt i jobbet. Maista! Maista sit mieluummin. Laita suuhun. Joo, riittää se yksi. Oliko hyvää? No niin, Dudu. Alatko sä laulaa nyt? Palle laulaa. Oon mennä sun iskää ja sano, että isi laulaa. Hei, Nuka! Nuka! Laulaatko sä Valle? Ykkösen sormia välillä, kun on niin jokaisen. Emil började. Tar upp fiskarna så Mari kommer. No Nuka, ska vi sjunga dig nu? Nuka! Hei, Nuka on täällä! Täällä! Nuka. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Nuka, paljon onnea vaan. Jei! Grattis! No niin, kato. Puhallaksä? Kato. Vois. Nuka, täällä. Kato. Ja Marjo sormi palaa. Kato. Så! Mikko! Joo. Se on aivan. Enää muu. Mitä? Muuna. Miten niin ne on sua? Ei ne yksin sunnoo. Ne on kaikkien. Näetkö sä unta nyt taas?